Häri, 1-0. Vaihto 1-1. Väärin 2-1. Väri, tupla. Mailas 2 kertaa. Vaihto, ei sori, 3-1 oikealta. Vaihto 2-3. Väri. Tasan 3. Pääri. Kiitos. Oikealta 4-3. Vaihto tasan 4. Väri 5-4. Väri 6-4. Vaihto 5-6. Väri. Vaihto 7-5. Kahdeksan viisi. Yhdeksän viisi. Kymmenen viisi vasemmalta eräpallo. Väri. Vaihto 6-10 eräpallo. Väri. Erä Andersson 11-6. 90 tsekkaa.
15 sekuntia. Aika. Andersson johtaa eri 1-0 ja syöttää 0-0. Yksi nolla. Väri, vaihto 1-1. Piste, vaihto 2-1. Väri, vaihto 2-2. Väri. 3-2. Neljä kaksi. Väri, 5-2, vasemmalta. Väri, kiitos. 6-2 oikealta. Seitsemän kaksi. Kahdeksan kaksi. Yhdeksän kaksi. Kymmenen kaksi oikealta, eräpallo. Väri. Eräkiekon 11-2, erät 1-1.
15. Aika. Erät 1-1, Kekkonen syöttää 0-0. Yksi nolla. Väri. Vaihto 1-1. Kiitos. Väri. 2-1. Kolme yksi oikealta. Väri. 4-1. Yli. Vaihto 2-4. Vaihto 5-2. Kuusi kaksi. Seitsemän kaksi oikealta. Vaihto 3-7. Vaihto 8-3. Väri. 9-3. Vaihto 4-9. Viisi yhdeksän.
6-9. Oikea puoli. Vaihto 10-6 eräpallo. Ari. Erä Andersson 11-6, 90 sekuntia. Kaksi. Pystytkö istumaan hei tohon noin? Kokeile www.us.com/re. Saat sä ladattu. US, ei mitään väliä. .com/re. Andersson johtaa eri 2-1 ja syöttää 0-0. Ei se oo toi. Päri. 1-0. Pärin, vaihto 1-1. Vaihto 2-1. Vaihto 2-2. Kolme kaksi. Yli. Vaihto 3-3. Vaihto 4-3.
liikahan poisti tämän matsin, ei mitään. Vaihto tasan 4. Vasen 5-4. Vaihto 5-5. Vaihto 6-5. Pääri, vaihto 6-6. Seitsemän 6. Oikealta 8-6. 8-6 oikealta. Yhdeksän 6. Vaihto 7-9. Vaihto 10-7, eräpallo. Pääri, erä Kekoni 11-7, erät 2-2.
15. Aika. Viides erä. Kekkonen syöttää 0-0. Yksi nolla. Väri. Vaihto 1-1. Kaksi yksi. Vaihto 2-2. Vaihto 3-2. Neljä kaksi. Viis kaksi. Kuusi kaksi vasen. Vaihto 3-6. Vaihto 7-3. Letpallo jo. Enkä ole ihan varma siitä ylärajasta tuolla. Letpallo. 7-3 oikealta. Oikealta, sori. Kiitos. Vaihto 4-7. Oi. Vaihto 8-4. Yhdeksän neljä.
Vaihto 5-9. Päri. 6-9 vasen. Seitsemän yhdeksän oikealta. Päri. 8-9. Oikealta tasan 9. Piste. Vaihto 10-9 ottelupallo. Kymmenen yhdeksän, ottelupallo. Ai ai. Yli. Erik Andersson 11-9, ottelu 3-2.